Yleisölle tiedoksi, että arvostelu 367.1 on arvostelu, jossa ratsastetaan 2 vaiheessa. Ensimmäisen vaiheen puhtaasti suorittavat saavat suoraan jatkaa toiseen vaiheeseen. Jos virhepisteitä ensimmäisestä vaiheesta kerrottiin plakkariin, niin silloin on ainoastaan ensimmäinen vaihe ratsastettava. Numerolla 35 Emilia Puro, Sonjan Siru, Salon ratsastusseura valmistautuvat Grönqvist, Tysimetsä, Teräs, Järänen, Lindroth. Joo, ei kato.